Hello, se on Koki täällä taas ja tosiaan, tällä kertaa vähän erilaista minigames-serveriä kuin tota jaksoa. Eli mä ajattelin, että tehdään vähän pidempi, koska viikonloppuna tosiaan ei tullut yhtään videoa. Oli sen verran kiireitä, niin ei oikein kerännyt tekeen. Joten tällä kertaa vähän enemmän minigameja yhden osan parissa. Ja me aloitetaan tää pelailu Hide and Seekillä. Noniin, itse asiassa vanha legendaarinen mappikin oikein Hide and Seekin parissa. Tää on siis niin kun ensimmäisiä mappeja varmaan, mitä mä itekin oon pelannut Hide and Seekin parissa. Täällä oli aikoinaan semmosia kivoja glitchejä, mihin pääsi sille ihan oikeesti escapea. Niitä ei taida nykyään olla. Voidaan itse asiassa käydä vielä kokeileen, että miten onnistuu. Missähän täällä oli? Täällä oli semmonen parveke. Niin sieltä pääsi aikoinaan ihan niinku parkkouraamalla. Ei parkkouraamalla ulos, mut niinku. Nyt vaan mennään poispäin. Eka pääsi pienellä glitchillä ihan niinku alueen ulkopuolella ja siellä pystyi juokseen ihan vapaasti. Ja nauraan, kun seekerit ei saanut kiinni. Tänne. Se voidaan olla itse asiassa tukittukin, että sitä parveketta ei ole olemassakaan enää. Koska niin kun, mä oon kohta juossut tän kokonaan ympäri, ja täällä ei ole ensimmäistäkään parveketta. No okei, ei mennä sinne. Mennään sitten toiseen placeen, joka on kans ihan siisti hiding spotti. Elikkä tänne. Hyvä kun muistaa nää vielä ulkoa joskus, niin kun, aikoinaan pelas tätä, niin. Itse asiassa, onks täällä joku uusi alue? Tota ei ole ennen vaan. Eikö varmaan on ennenkin ollut, mä en vaan ikinä nähnyt sitä. Whoops. Elikkä, tän toiselle puolelle pääsi. Eli mä en tiedä enää miten sinne pääsee, mut niin kun. Hei, eiks ne saa auki? Please, onks nää blokannu niinku ovien avaamisenkin? Come on, toi ois ollut siisti parveke mihin ois voinut mennä, mut. Ei, sit mennä jos näin halua niin. Mietit, että itse asiassa tässä on snowblokki, mennään tän kaa tähän niin. Vois olla ihan nätti paikka, jos toinen osais pysähtyä siihen. Pysy siinä, paikka. Mä oon nyt tässä kohdalla, jos toi jäis toho, tästä tulisi niinku täydellinen rivi. Noni hei, vauhtia. Nyt tulee kohta joku No elä menesti, ei menihän se. Noni, nyt tässä on tämmönen täydellinen lumirivi ja kukaan ei epäile yhtään mitään. Tosin siellä on yksi siikkeri, tää käy tylsäksi. Pakko kai sitä mennä härnään, että sen löytäisi edes jonkun. Missähän se menee? Run! Siis ettiikö tää ollenkaan? Ettiikö tämä ollenkaan? Ai. Mitä kävi? Mitä just kävi? Osu siihen. Ei sit varmana osuta siihen. Siis miten tää ei osu tohon pelaajaa? Siis mit, lagaako se niin hirveästi? Vai? Ai. Osu siihen. Nyt juosta. Mene. Escape. Noniin, se jäi sinne. Se ei edes nähnyt, mihin me juostiin. Okei, näki se. Nyt mennään lujempaa. Ja miten tässä aina käy näin? Mä oon se ainoa, joka melkein jää ensimmäisenä. Tosin mä ehkä lähdin härnäänkin sitä, niin sen takia. Okei, se lagaa hyvin paljon. Mennään ehkä pois. Niin, ei jäädä sen kimppuun. Tää kieltämättä käy vähän tylsäksi. Pakko myöntää, hei. Jos ei tää nyt seekeri osaa löytää mitään, niin mene. Siis kato nyt, tähän ei vaan osu. Miten tähän jätkään ei osu? Please. Ai, nyt osuu. Noniin, sit sneakki. Kierrä. Kävele ohi vaan. Kävele, oi, siihen osu. Nyt vaan toivotaan, että se ei löydä meitä, koska se lagaa hyvin paljon. Siis, niin kun tää on sinänsä ärsyttävää, kun se lagaa, niin mekään ei osuta siihen kunnolla. Niin saa vaan juosta ihan rauhassa sen perässä suurin piirtein huitoon, jos siihen osuisi. Hei, ihan varmasti osun. No ei. Ai. Siis miten? Se niinku näkee meidät, se kääntyy meihin päin. Mut me ei niinku osuta siihen. Ouch. Tai mä en tiedä osuuks edes meihinkä, me vaan juostaan niinku ympäriinsä. Osu. Au. Siis oikeesti. Nyt juosta. Tää menee aina tähän, kun niitä härnää. Mut siis se olisi varmaan niinku kuollut ties kuin monesti, jos se siihen niinku osuisi. Eikä se niinku lagaisi. Nyt me vaan koko ajan parkkoidaan sitten pakoon suurin piirtein. Se ei ole saanut oikeasti ketään. Niin kuin avuttomin haideri ikinä. Siis miten joku voi olla näin avu? Oi, se ei osu. Siihen ei osu. Eikä se vaan, oi, nyt osu. Ouch. Yksi HP. Sit mennään. Nyt vaan toivon mukaan se ei saa meitä tosiaan kiinni. Koska meille käy huonosti, kun se kerran meihin osuu. Ja pitäisi selvitä vielä minuutti, niin. Ai eihän tähän Oi! Yps! En edes nähnyt, että se lähti kiertää. Okei, se kiertää vieki. Noniin, sit mennään tänne.
Näin, ja nyt me ollaan ihan turvassa siltä. Tosin ei tässä ole mitään järkeä, ellei me härnätä sitä. Oi, nyt se on taas meidän perässä. Hoho, kyllä me se vielä yllätetään tämän episodin aikana. Noni, oi, mä jäin jumi, ouch. 2 HP, onneksi mun parkour-skillit on tarpeeksi hyviä, niin mä vaan juoksen eteenpäin. Se niin ei saa meitä kiinni. Ai, se lähti väärään suuntaankin. No. Sitten taas otetaan se pieni riski. Ei oteta riskiä, au, 1.5 HP. Siis kuin lähellä me ollaan ollut niinku häviämistä tämän episodin aikana, tai siis tämän haidan siiki. Niin lähellä. Täällä on joku toinenkin, hei. Haluatko sä vähän jälppiä meitä? Se ei olisi niinku pahitteeksi, koska se siikkeri on ihan meidän perässämme. Mutta se niinku, sen kadottaa kyllä hyvin helposti. Eli se niinku, se ei saa kiinni. Se ei saanut ketään kiinni. Olipa niinku hyvin, hyvin mielenkiintoinen peli. Mut hei, me palataan tosiaan seuraavan minigamein parissa ja niin, palaillaan siinä. Mikähän toi ääni oli? Eikö jaa, se oli tässä biisi. Mä olin silleen, että kenen kännykkä nyt piippasi jossain, että mikä ihmeen ääni se oli. Mutta se varmaan tuli tästä pelistä. Eli tosiaan ollaan Build Battlen parissa ja aiheena on kilpikonna. Elikkä green. Mä veikkaan, että mä aloitan se jollain vihreällä. Eli tumman vihreä. Mitähän muuta värejä kilpikonnassa on kuin vihreätä? Ei mitään, kerran varmaan mustaa. Ja sitten pistää white, koska me halutaan sille varmaan valkoiset silmät. Eikö se on pelkkä wool? Oho, wool, osaa kiri... Wool! No, osaan nyt kirjoittaa se, kiitos. Tästä voi tulla hyvin mielenkiintoinen, oikeesti niin mielenkiintoinen. Onko täällä eri väristä niinku vihreitä vielä? Noin on 2 eri väristä, onko näissä paljon eroa? On näissä jonkun verran. Missähän... Onko kilpikonnat yleensä vapaana? Me voidaan tehdä ne itseasiassa vapaalle, eli otetaan ihan grass. Näin. Grää. Okei, se kirjoitettiin oikein. Nyt niinku kirjoittaminen ei suju ollenkaan. Ei vaan suju. Pistät sen nyt siihen. Kiitos. Ja sitten, sit pitäisi aloittaa kilpikonnan väsääminen. Elikkä tehdään sille eka jalat. Vähän leveämpi. Näin. Mä en edes tiedä, tuleeko tästä edes kilpikonnan näköinen, kun mä tämän rakennan, mut ainakin me hei yritetään. Ja sitten, niin, sit alkaa tää vaikein osuus. Mulle kirjaimesti kärryäkä, miten mä rakennan kilpikonnan. Koska niin kun, mä oon nähnyt muutaman kerran kilpikonnan, mut se on jäänyt sit siihen. Elikkä jos me tehdään se ihan silleen, että sen kuori on niinku kiinni maassa. Eli lähdetään tekemään ihan niinku karusti näin. Mut ei tää näytä kilpikonnalta tän jälkeen, ei varmana näytä. Siis tää näyttää kaikelta multa melkein kuin kilpikonnalta. Hei, siinä on meidän kilpikonna. Oikeesti. Miten ihmeessä voidaan tehdä kilpikonna? Kertokaa. Miten mä nyt improvisoin tästä äkkiä tämmösen jonkun järkevän kilpikonna? Tehän sille eka plää ku pää. Silloin grey. Tehän sille harmaa pää. Tosta noi. Sen pää pilkottaa yleensä sille kivasti tältä kuoren sisältä. Jotenkin. Toi nyt ei muistuta kilpikonnaa ollenkaan. Olette varmaan kanssani samaa mieltä. Siis miten ihminen voi rakentaa kilpikonnan? Siis miten jollain riittää taito? Siis ei kauheampaa kilpikonnaa voi olla. Kattokaa nyt. Onks toi teidän mielestä kilpikonna? Siis hyi että, mä saan hävetä itteeni mun rakennustaitojen kanssa. Mulla ei ole minkäänlaista visiot, minkälainen kilpikonna voisi olla. Ei vaan minkäänlaista. Sittenhän sille button. Nyt on kyllä niin eeppinen, hei. Nyt vaan on niin... mä en oikeesti tiedä itkeä, vaan nauraa. Niinku, button, pistää vielä nenä sillä. Pistää nenä. Noin, nyt sillä on nenä. Hyi. Onks tää meidän kilpikonna? Oikeesti, for real. Tehdään sille vielä tämmönen. Noin. Nyt siinä on kilpik... Hyi että. Niinku... Mulle ei riitä sanat tähän peliin enää. Mulle ei vaan riitä sanat tähän peliin. Miten ihmeessä mä saan kilpikonnasta ton näköisen? Mä huidon mikkiäkin täällä jo. Tehän sille sitten joku valkoinen white, ei kun quartz. Tehän sille sitten joku vesikippo tänne nurkkaan. Me tehdään se pihalle ja silloin täällä vesi, kyllä. Stair. Ei kun quartz. Noin. Sitten otetaan vähän släbejä. Mä en siis todellakaan tiedä, miten ihminen voi onnistua.
Siis mä en edes, siis ei ihminen, vaan miten minä voin onnistua tässä. Ei niinku kauheampaa kilpikonnaa nähty. Siis ei vaan voi olla. Jos joku tekee huonomman kilpikonnan kuin minä, niin saa oikeesti olla ylpeä asiasta. Koska niinku, kattokaa nyt sitä, oikeesti katsokaa sitä, onko tämä kilpikonna. Onko tämä? Ja tänne tulee se vesilasi, vesikippo, mikä ikinä onkaan, eli water. Niin, siis, se, mä en pelaa Build Battlea oikeesti tän jälkeen, mua hävettää jo ihan liikaa. Siis, miten tää, onks kilpikonnalla häntä? Sillä on mun mielestä pieni häntä. Tehdään sille semmonen, noin, nyt sillä on häntä. Toi näyttää kissalta, joka on teltassa. Oikeesti, kissa teltassa. Siinä on mun rakennelma. Ja aiheena oli kilpikonna. Hyi, että. Mä en voi sanoa mitään muuta kuin hyi. Miten? Siis mä voin vaan kuvitella teidänkin nauron siellä. Siis, tää on hyvä oikeesti. Tää on vielä hieno. Mut niin kun, voiks mä disconnectaa suoraan? Koska, juu. Juu. Best Eva. Niinku. Mä häpeän itteeni. Mä oon varmaan viimeinen, oikeesti. Täällä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Täällä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 12 pelaajaa, kyllä. Ja niinku, mä oon viimeinen. Sata varmasti viimeinen. Oho, mä unohdin äänestää sitä. Whoops. Pikkuvikoja, hei. Siis nää osaa tehdä kilpikonnia. Tosin se äsken oli vähän hienompi, niin mä annan tälle vaan ok. Tääkin on älyttömän hieno kyllä. Ja tää, no on tääkin. Tää on jostain, mä en tiedä mistä pelistä tää on. Jotenkin tulee mieleen, että tää on jostain pelistä tehty. Mä annan tälle kans hyvä. Koska tää on aika hieno kummiskin. Ainakin kun vertaa mun omaa rakennelmaa. Niin kun, siis tää on kirjaimellisesti, tää näyttää niinku kilpikonnalta. Mun näytti joltain kissalta, joka oli jossain teltassa. Niin kun, ei nää vaan saa. Tää on niin kun, okei, tää on ihan hieno, mutta jotenkin mä en tykkää tän kasvon piirteistä. Mä annan tälle puupi, koska toi edellinen oli kumminkin vähän hienompi kuin tää, niin pakko jotenkin järjestää. Tää on ok, tääkin on kans hieno. Mut joo, mulla ei enää mitään muuta sanoja kuin oikeesti hyi. Nyt, okei. Okei, mä erehdyin. Tää voi tehdä niinku huonommin kuin minä. Tosin tääkin on varmaan tehnyt paremmin, kun tää on saanut veden siihen. Mulla se kilpikonna menee jossain niinku, no okei, nurmikolla. Niinku tääkin. Okei, tääkin on tavallaan ihan hieno. Mä annan tälläkin puupin, koska noi edelliset on ollut vähän hienompia, niin mennään näillä arvostelutaulukoilla. Noniin, joo, oikeesti. Siis, tää on niin yksinkertainen. Mutta tää on oikeesti naurettavan upea. Siis tolle on pakko antaa epikki, koska niin kun, siihen ei ole nähty ehkä niin paljon vaivaa, mutta siihen niin kun, siitä on saatu vaan niin upea tosta edellisestä. Tää ansaitsee puupin, tää on vähän semmonen niin kun, 4-blokki, tää ees muistuta kilpikonnaa. Mä en ollut vika, anteeksi, mä erehdyin, koska se yksi oli mua huonompi, jolle ei ollut kirjaimellisesti mitään rakennelmaa. Mut tosiaan, ehkä mennään vaan seuraavaan minigamein pariin, koska tää ei tosiaankaan ole mun lajini. No niin, ollaan Party Games 3:n parissa, eli tää on se uusi Party Games, mikä on tullut. Eli me ollaan edelliset 1 ja 2 pelattu, mut 3 ei tosiaan. Ja Beat the Parkour, okei. No niin, nyt on hei mun laji, nyt on mun lajini. Tässä mennään ja... Oh. Joo, hei. Mitä mä sanoin? Me pärjätään tässä niin vallan mainiosti, hei. Mä en tosiaan näe yhtään, missä muut pelaajat on, mut... Ehkä me ei olla viimeisiä, niin kaikki on hyvin. Paitsi tällä... Miten? Mä just sanoin, että nyt pidetään hyvä... Ei! Mä luulin, että mä vielä oikeesti on hyvä... Onneksi tässä ei ole elämiä. Onneksi vaan... Onneksi ei ole elämiä. Miten voi... Mä en sano yhtään. Mä olin viimeinen. Niin todennäköisesti mä vaan olin viimeinen. No niin, hole in the wall. Elikkä tähän pitäisi tehdä jotain hienoa. Okei, niin joo. Tää on se, mitä me ollaan pelattu yksi minigame. Eli sieltä tulee seinä, jossa on reikä. Ja meidän pitää paikata ne jollain tämmöisellä blokeilla. Saa nähdä. Mä veikkaan, että mä en tässäkään pärjää. Tää on niinku yhtä farssia koko maratoni mun minigameja. Noi, onks täällä
vipua jossain. Vipu? Ei. Okei, siis tää niinku menee aina näin hitaasti, eli kaikilla on sama aika rakentaa. Siis tämähän on naurettava helppoa. Miten ikinä joku voi feilata tämmöstä, koska niinku... Okei, tää ehkä nopenee jossain vaiheessa. Koska tässä olisi mitään järkeä, jos taisi näin helppo koko ajan. No niin, saman tien. Nyt mene. Kaikki ylimääräiset pois. No niin, se on siinä. Kyllä. Ollaan vielä ainakin tasoissa noiden kaikkien muidenkaan, vaikka ne näyttää, että ne on ensimmäisenä siellä, mutta se vaan järjestelee ne ihan mielivaltaisesti. Mutta saisi vähän tempoa tulla lisää, kyllä. Koska tää kieltämättä käy kohta niin kuin hyvin tylsäksi, jos tää jatkuu näin tämmöisellä vauhdilla. Tässä on varmaan... Okei, täällä on 8 eri minipeliä kokonaisuudessaan tässä Party Gamesissa, eli tässä menee ihan mukava tovikin. Mut tää saisi näyttää, että monessa niinku seinä tää on. Tää oli nyt 6. seinä ehkä. Ja tää niinku, tää vaan jatkuu näin helpolla. Ei niinku, ei mitään ongelmaa pysyä perässä. Ja siis, kattokaa nyt, mä olin yhtä hyvä kuin noi edelliset, mut silti ne sai tähtiä, ja mä en. Oho, elikkä, okei. Tää voi olla yllättävän hauska. Eli me saadaan näköjään kananmunia ja meidän pitää peintata niin paljon kuin me vaan pystytään. No niin, sit vaan pidetään, rämpytetään ja pidetään pohjassa. Mä ehkä pidän vaan tätä yhtä aluetta täällä. Okei, toi pinkki vähän laajenee. No, rämpytään vaan niinku puolet alueesta, koska jos me lähdetään niinku koko alueelle, niin tässä käy vielä huonosti. Tai no itseasiassa voi sinne muutaman egin lähettää. Koska tää niinku, kannan helpommin niinku keskittyä pienelle alueelle kuin isolle alueelle. Ja tää niinku käy väsyy. Hei, mun sormet väsyy. Nyt pitää rämmätä nopeampaa. Mä tiedän, että jos pitää pohjassa, niin lähettää kans noita egiä lentoon. Mut mä veikkaan, että se menee vähän hitaampaa kuin jos rämpyttää. Se menee ehkä, no en mä tiedä. Se voi olla. Mut me saatiin hei yksi tähti. Yksi ainoa tähti. Spider Maze. Elikkä meidän pitää mennä tonne. Ja meidän pitää avoidaa jotain spidereita ilmeisesti. No ihan sama, me vaan juostaa. Kyllä me sinne joskus päästään. Jos me saadaan poiso, niin se ehkä vähän hidastaa meitä, mutta me ei olla nähty tähän mennessä yhtään spideria, niin mä en usko, että se pahemmin haittaa. Ei mennä sinne. Ai. Mä olin 3. No joo. Mä luulin, että meidän piti juosta jonnekin tänne ylös, mutta jos mä olisin vähän nopeampaa juosta, niin mä olisin ollut ensimmäisenä. Koska ne tuli pikkusen samaan aikaan. Ei, mä olin 2. Noni, vielä parempi hei. Mulla on kumminkin nyt niinku yhden tähen päässä 2. Avoid smoke and at all cost by jumping over it. Okei. Okay. Onks mulla particles? Video settings. Particles all. Hyvä. Elikkä meidän pitää hyppiä näiden yli. Okei. Tässä on joku idea. Tosin mä en tiedä, tää pitää ajoittaa aika hyvin loppujen lopuksi. Hyppy. Nyt en kussukka. Siis miten, mikä tän idea on? Koska sä et näe tasan tarkalleen, missä noi menee, noi smokeit. Hyppää. Kiitos. Koska niin kun, mä en tiedä, koska nyt loogisesti mä olisin osunut siihen. Et mä en tiedä, miten se laskee nämä pisteytykset näissä ylihypyissä. Toi oli aika täydellinen hyppy. Mene. Näin. Oh, that burns. Oho, nyt mä osuin siihen. Ja taas osui. Hei, miten tän näin menee? Hyppy. Noni, nyt selvisi. Okei, siinä kuuluu siis klik-ääni, jos sitä ei kämmää. Noin, siitäkin päästiin. Sitten päästään tästäkin vielä. Noni, en mä nyt näin huono voi olla. Mä oon edelleenkin 2 päässä siitä, että niin kun mä olisin palkinnopallilla. Okei, nyt mä lupaan. Mä pääsen tähdille tässä parkourissa. Viimeinen parkouri meni niin huonosti, että nyt ei vaan voi kämmätä enää. Nyt vaan ei voi. Noni, nyt menee paljon paremmin kuin viimeksi. Noni, sit juostaa. Mihin tästä? Okei, hyppy. Me ei ole kämmätty vielä kertaakaan. Ajatelkaa. Mene. Oi, mä olin ensimmäinen. Oliks mä ensimmäinen? Shit. Mä en ollut ensimmäinen. Please. Mä en päässyt tässä edes listoille. Jäin niin kuin 4 pisteestä. Eikö oli? Mä ekana. Boom. Kyllä. Mähän sanoin, että me päästään listoilla. Oltiin ensimmäisenä. Copy the pattern from large canvas. Okei. Okay. Elikkä mennään tohon joku itemi. Tai joku... dirtti. Ja sit tulee... Toi, ja sit tulee prikki, noi, sit tulee puu netherrack stone, ja sit tulee cobblestone kulta puu. Päästiinkö me listoille, kerettiinkö, me oltiin,
Me oltiin neljänsiä. Tosin mä en tiedä, tähän saattaa tulla vielä toinenkin map. Ei tullutkaan. No joo, mut hei, meillä on vielä chanssi saada esiin toinenkin sija, koska me ollaan kumminkin niin kuin, me ollaan tasoissa ton yhden kanssa. Ja okei, eli nyt tää jää alkaa sulaan ja meidän pitää tökkiä näitä muita pelaajia. Ai, lumipalloilla. Okei. Noni. Ja sitten jää sulaa vielä meidän alta. Menkää pois. Menkää pois vain. Nyt lennät. Ei. Surkee peli. Oliks mä ensimmäinen, joka tippu? Mä olin toinen, joka tippu. Ei. No, me saatiin 6 tähteä. Hyvällä säkällä me ollaan kolmansia. Ellei nyt joku näistä, joka oli niin kuin just ohittamassa mua, niin pääse paremmalle siellä. Saa nähdä. Mä skippaan siihen vaiheeseen, että saadaan tulokset selville. Me saatiin 6 tähteä ja me just tiputtiin. Mulla taisi oltu kolmansia. No, aina ei voi voittaa. Mennään vielä muutaman minigamein pariin, eli palaamme ihan pian. Okei, aikaisemmin meillä ei parkour sujunut, mutta jos nyt ehkä sujuisi vähän paremmin. Me ollaan ennenkin pelattu tätä mappia aika paljon, joten me tiedetään, mihin tämä mappi menee. Ja toivon mukaan me pärjättäisiin kerrankin jossain minipelissä. Koska meidän viime minipelit on päätynyt vähän niin kuin, ne on päätynyt hyvin huonosti. Ja kyllä, toi oli hyvä hyppy, shit, ja suoraan kapuepiin. Okei. Eli me ollaan ensimmäisenä, hyvä etumatka kannattaa saada alusta tohon Dragoniin, niin voi, ei shit, pääsin huonosti tosta. Okei, juostaan täältä, hyppää, mistä tästä? Tänne näin. Me ollaan ihan hyvin johdossa, paitsi ei enää. Nyt vauhtia, juokse. Ei nyt voi kämmätä enää tuota samaa hyppyä. Okei, sit mennään. Nyt vaan pitää juosta hyvin, näin. Sit mennään todennäköisesti tältä alta, koska se on haikea mennä tosta laavan. Mä tiedän, että sitä jotenkin pääsee, mutta en oo tietoinen miten tarkalleen. Niin ei mennä siitä, koska meidän tuurilla me kämmätään se hyvin nopeeta. Ja tänne näin. Sit mene, kyllä. Nyt menee ihmeen hyvin. Ja tää me oikastaan, näin. Onko meillä loputtomasti näitä hyppyjä? On näköjään, joo. Elikkä sit mennään tänne. Me ollaan vieläkin ensimmäisenä, ihme kyllä. Tosin me hävitään todennäköisesti siihen, että toi dragoni saa meidät jostain syystä kiinni. Hyppy. Mennään tonne ylös, niin päästään nopeasti liikkeelle. Tää kohta on se, missä mulla viimeksi meni hyvin paljon aikaa. Ja mulla on cloudsit päällä. Mä en näe yhtään, mihin pitää hyppiä. Mihin pitää mennä? Please, kerro mulle. Ai tänne. Toi ärsyttää, kun ei näe oikeasti, mihin sun pitää mennä. Aha, mene! Käytä liippiä! Kyllä! Me voitettiin se! Hei, eka kerta kun voitetaan Dragon Escape. Mut tosiaan, tarkoituksena oli pelata monia minipelejä vaan kerran, niin mennään vielä viimeisen minipelin pariin ja katsotaan miten pärjätään siinä. Tää meni yllättävän hyvin. Noniin, ollaan viimeisen minigamin parissa. Tosiaan, mä siirryin takaisin Build Battleen, mutta tällä kertaa tiiminä, jonkun kan... Ai! Eikö me mennykään tiimin Build Battleen? Okei, ihan sama. Me mentiin yksin Build Battleen, koska muihin minigameihin yllättävästi ei ollut porukkaa tähän aikaan. Okei, mä pääsin hyvin aikaisin koulusta, kello on nyt 12. Joten ihan ei ole mikään ihme, että ei ole paljon porukkaa tällä hetkellä pelailemassa missään. Mutta aiheena on astronautti. Elikkä mulla on idea. Tästä tulee hyvin ehkä eeppinen. Tää ei ehkä kuuluisi olla näin. Mut tehdään se kummiskin. Elikkä... White, tästä tulee ensimmäinen apina avaruudessa, hei. Te muistatte semmonen legendaarisen apinan aikoina, minkä mä rakensin Build Battlessa. Me tehdään kuule ihan samanlainen. Tästä tulee just se sama apina, mutta sille tehdään avaruusasu, tai siis mikä ikinä onkaan, avaruusasu, joku semmonen. Ja sit lähdetään se avaruuteen. Tosin eri asia heruuksilla voittoa, mut... No, se jää nähtäväksi. Hei, tää muistuttaa niin paljon sitä edellistä apinaa. Kattokaa nyt. Mikä muu voi tulla mieleen tästä rakennelmasta, kuin se mun viime kerran apina? Ei mikään muu. Siitä ei vaan voi tulla mikään muu mieleen. Siis mua muistutaan sitä ihan jatkuvasti. Jos mä katsoin jotain piirroksia, mitä te ootte piirrelly, niin siellä on aina joukossa yksi vähintään apina. Ja niin kun se on vaan jäänyt jotenkin legendaarisesti kaikille mieleen, miten upeasti mä oon rakentanut sen apinan. Yksi kerros vielä ylemmäksi. Sit koetaan tehdä sille joku hieno pää, ja sit... Koitetaan tehdä sille avaruusasu ja semmonen, niin sit kaikki olisi hyvin. Elikkä tehdään tähän se pää. Tää tulee olemaan niin samannäköinen apina. Se ei ollut viime kerrallakaan hyvä apina, mutta me tehdään silti samanlainen. Elikkä tästä tulee kyllä ihan jäätävän kokoinen pää. Mitäs tätä nyt pienennettäis? Okei, tästä tulee tämmönen joku, toi näyttää nyt vähän muulta kuin apinalla tän pää. Voiko pää olla, tää ei ole edes symmetrinen pää. Tää on niinku pidempi.
pikkun leveämpi. Pikkuvikoja, hei, pikkuvikoja. Sitten tehdään tämmönen kunnon maski sille. Eli sit sille tehdään tämmönen, mikä tän on, astronautin kypärä. Tää ei todellakaan näytä siltä, mut pikkuvikoja niinku vois sanoa vaan. Tälläkään ei tuu voittoa, mut ainakin on hauskaa rakennella, hei. Todellakin hauskaa. Kattokaa tätäkin nyt. Oikeesti. Miten? Joo, mä vaan oon hiljaa, koska niinkun mulla ei tällä hetkellä, mulla on vähän väsynyt fiilis. Mulla ei oikeasti irtoa mitään järkevää rakennuksia. Ei mitään. Yksi minigame on onnistunut tämän session aikana ja loppu on ollut niinku täyttä farssia. Mut toivon mukaan se on ainakin teille hauska, niin tullut jotain viihdykettä. Näin. Ja sen jälkeen pitäisi tehdä kädekin tälle ja sit sillekin pitäisi tehdä jokut ihmeasut. Noni. Siinä on meidän avaruusukko, hei. Sit koitetaan tehdä tälle jonkun järkevät kädetkin vielä. Noi. Mikä sillä siihen käteen tulee? Ei mitään käryä. Sittenhän tälle käsi. Tää käsi voisi mennä alaspäin. Noi. Tää ehkä näyttää vähän viisaammalta kuin se meidän viime kerran apina, mutta en usko. No en todellakaan usko. Sehän vähän eteenpäin, niin se näyttääkin edes kädeltä. Ja otetaan tää pois. Näin. Tästä mulle ei vaan riitä sanat kuvaan enää mun näitä niinkun mun yrityksiä. Quartz olisi varmaan ihan siisti alusta. Elikkä chiselet. Ei, itse asiassa tehdään tämmönen. Tehdään tästä koko pohja. Hyi, tää näyttää hyvin huonolta. Ihan sama, sitten tehdään tämmösen pienen jotain niinkun pilareita tänne vie, että mulla on oikeasti jossain kunnon avaruudessa tän ukon kanssa. Näin. Ja sit, hei, nyt mulla on niin hyvä idea, minkä mä teen. Me tehdään siihen lippu. Me tehdään tähän lippu, elikkä wood. Tehdään, mikähän olisi hyvä lippu. Tai siis, mikä olisi materiaali sille lipulle toi. Ja tohon kohtaan, te ette ikinä arvaa, minkä maan lippua tehdään. Kyllä, tehdään ihan varmasti Suomen lippu siihen. Elikkä näin vähän korkeammaksi vielä. White. White, ei, se on edelleenkin se sama wooli. Samat ongelmat kuin viime build battlessakin, että aina menee kirjoitukset väärin. Ja sit wool, näin. Sitten tehdään Suomen lippu, elikkä risti tulee keskelle. Tehdään vielä yksi pidemmälle, niin saadaan kunnolla tää. Kokki, et sä saa tehdä Suomen lippua. Se on siniristi, ei mikään valkoristi. Elikkä, oi, shit, nyt tulee kiire. Kiire. Elikkä, noi. Me niin ei kerä. Okei, kerätään. Kerkee. Kyllä, se on. Ei! Mä en saanut ihan Suomen lippua siihen. En ihan saanut. Oi joku. Tällä oli hyvä alku. Tää näyttääkin hyvin semmoselta astronautilta, mut valitettavasti mä annan tälle superpoopin, koska tää jäi kesken. Tästä olisi tullut niin varmaan älyttömän hyvä, jos olisi saanut sen aikaan. Tää on ok. Joo. Tuo on niinku, se on jäänyt kans vähän kesken, mut se on silti ihan ok näköinen. Tää on vaan niinku parempi versio. Mä en edes kehtaa kattoo sinne alaspäin. Tää on siis niinku parempi versio. No ei todellakaan ole parempi versio. Siinä on Suomen lippu. Oikeesti, Suomen lippu. Näittekö? Kyllä. 2020 Mars Mission. Juuri näin. Tää on tavallaan hieno, mut mä annan ok. Toi on niinku tehnyt vähän semmosen robottimaiseman tosta äskeisestä. Mä annan tälle poopin. Tääkin on jäänyt hyvin paljon kesken. Ei tää nyt kauhean hieno. On tää ehkä hienompi kuin mun, mut se on jäänyt hyvin paljon kesken. Niin annetaan tälle sen takia vähän huonompi arvosana. Ja tää on sinänsä tehnyt ihan ok, mut aiheena oli astronautti. Niin mä annan poopin, koska ainoa astronautti on siinä. Se oli tehnyt avaruusaluksen, Tää näyttää enemmän semmoista sukeltajalta. Tää ei näytä astronautilta. Niillä on mun mielestä ihan lasivitriiniä koko ympäriin sen. Mä annan superpoopin. Toi kun ois saanut kans loppuun asti sen, niin se olisi voinut olla ihan hieno. Tää on ok. Annetaan ok. Tää on ihan hauskan näköinen kyllä, kieltämättä. En voi kieltää sitä, että ei olisi hyvän näköinen. Ja kaikki on tähän mennessä ollut parempia kuin mun. Mä en tiedä, minkä mä annan näistä. Mä annan poopi.
tollakin, siis näillä monella on jäänyt kesken tää rakennelma. Okei, niin jäi mullakin. Mulla puuttu Suomen lipusta vähän enemmän kuin yksi pala, koska... Tää on taitava, tää on taitava. Tiedätkö, sulla oli yksi homma ja sulla oli saada pää keskelle. Sulla oli saada pää keskelle. Mut se ei todellakaan saanut päätä keskelle. Ja tää... Mä annan tällekin poopin. Täällä on niinku... Okei, mä annan ok. Täällä on hyvä lähtökohta. Mut tästä olisi älyttömän hienoa, jos tää olisi saanut niinku kokonaan valmiiksi. Poop. Tää niinku... Mä en ymmärrä, miten näillä on mennyt 5 minaa siihen, että ne sai tämmösen ukon rakennettua. Okei, mullakin meni 5 minaa. Okei, mä oon hiljaa. Mulla meni 5 minaa siihen apinaan, niin... Hei, me oltiin yhtä paremmalla sijoituksella kuin viime jaksossa. Yhtä paremmalla sijoituksella. Sekin on jo niinku... Sekin on tavallaan jo saavutus. Mut hei tosiaan, mä lopetan tän minigames-maratonin tähän. Mä en tiedä, oliko se mitään järkeä. Tää oli niinku vuosisadan farssi mun kohdalta. Mut jos piditte, niin jättäkää tykkäysnappia, niin mä tiedän, että haluatte esim. Nähdä näitä lisää. Niin voi joskus tehdä ehkä 100 minigame-osan kohdalla, niin vois tehdä vähän pidemmänkin tämmösen episodin. Mut tosiaan, mua väsyttää, ei jaksa enää puhuakaan, joten me nähdään ensi videon parissa ja se olisi sit vaan. Moi moi!